Every Perch Countin tarjoaa erä- ja kalastusalan erikoisliike Kurre. Min Kota, se aito ja alkuperäinen jo vuodesta 1934. Humminbird, näe enemmän ja tarkemmin. Lisäpalvelu, teemme mitä lupaamme. Tervetuloa Every Perch Countsiin, ahvenen kalastuskilpailuun Vaasaan. 6 joukkuetta ovat valinneet ensimmäisen kalastuspäivän sektorinsa seuraavasti. Eivätkä he saa vaihtaa aluetta kesken päivää. Ja säännöthän ovat varsin yksinkertaiset. Pisteitä tulee päivän sijoituksen mukaan. Nyt ensimmäinen päivä on puolivälissä. Ja kilpailijat kisaavat siis parhaasta 5 ahvenen yhteismitasta, eli Big Fivesta. Seuraavana päivänä kisataan isoimmasta ahvenesta. Ja viimeisenä päivänä yli 28-senttisten ahventen lukumäärästä. Myös jokaisena päivänä on ekstra piste saatavilla sille joukkueelle, joka saa pisimmän Top Water-ahvenen. Ensimmäisessä jaksossa kaikki joukkueet täyttivät jo korttinsa. Ja useita hienoja onnistumisia nähtiin. Puolen välin jälkeen Savage Gear on reilussa johdossa tuloksella 187 senttiä. Kakkosena porskuttaa Team Mikado Garmin ja heitä sentin perässä Shimano. Neistroft, Schwarzonker ja Abu ovat kaikki parin sentin sisällä toisistaan. Eli kaikki on vielä auki. Hello everybody, welcome back to Every Perch Count. It's the first season, only perch fishing in Finland, and this is episode 2. We start up with a little bit of problems. We're running low on batteries. Our main engine is dead. Yes, main engines won't start, so I'm gonna start fishing. Mika will probably handle it. Yeah. Let's see if we do a comeback. We've only had a little bit of problems. Fish on. Joe Kalaki. Need the net? Maybe. Make a boat flip. Sorry, buddy. Yeah, decent one. Upgrade. Boat flip. Yeah. Excellent. I think it's upgrade. New chatterbait from Shimano. The Chit Chat Chatter. Golden color, perfect. 17 gram. Boom. Let's see if we have an upgrade. Every Perch Count, kakkosjakso. Eka jakson jälkeen oli tiukka tulos, ajettiin olla 4 ihan senttiä marginaalilla. Nyt lähdetään parantamaan. Muuta vaihtoehtoa ei ole. Hi, welcome to second episode of Every Perch Counts. We are now in this Vaasa region and southern parts here, fishing for shallow spots in middle of nowhere. It is a wide open area. We saw that we are in the back seat of the pack, but I think if we catch a couple of good ones, we may step up a few places. And we know that there are some better fish over here. We just need to find them in these areas. And I think we should get the baits into the water and start catching some perch. Yeah, let's do it. Jakso 2 käyntiin uudella taktiikalla. Nyt miehet on aika pirteänä, kun kuultiin muiden tulokset. Tässä on tosi hyvä sauma pärjätä hyvinkin tänään. Ja nyt kalastaa tällaista läpivirtauslahtea tosi laajasti. Kolutaan tää nyt syvältä, matalalta ja niiden välistä ja mennään vähän vauhdikkaammin nyt eteenpäin. Ja sit 2 tuntia otettiin käyttää tähän alueeseen, mikä kameralla näkyy. Ja viimeiset 2,5 tuntia ollaan sitten ihan pienessä sisälahdessa, mitä aloitettiin yhdessä ankkurissa luottaen siihen, että iltapäivästä osuu se iso syönti, koska nyt on ollut yli 35 senttinen ahven niin täysi suu kiinni. Se on niin ihan varma juttu, että jos se tänään se syönti osuu, niin toivottavasti ollaan silloin oikeassa paikassa oikeaan aikaan ja
se on nyt vaan siitä kiinni, että kuka on siinä oikeassa paikassa oikeaan aikaan, niin se tulee ole korkealla sijoituksissa, mutta onko Antilla vielä jotain vieheideoita, miten lähdetään rakentamaan tästä? Ei noista vieheideoista, mutta mulla on sormi kipeä. Autetaan Anttia hädässä. 1000 tykkäystä videolle, niin Antin pipi paranee. No niin, tervetuloa taas Every Perch Countsiin toiseen jaksoon. Me ollaan Team Mikado Garmin ja me palattiin rikospaikalle. Tuo tulosraportti kieli sitä, että jotain ollaan tehty oikein, niin ei me lähetä tästä se kummesemmin. Et me hinkataan tätä nyt sitten loppupäivä. Täältä tulee isoa kalaa joskus iltaisin. Riittääkö meillä aika siihen, en tiedä. Vähän tuntuu, että olisi ehkä ruvennut tuuleen enemmän, että pinta menee vähän enemmän rikki tämmöisellä aurinkoisella säällä. Se voi olla hyvä, että seurakkaa. Ei muuten olekaan. Ei olekaan silppu. Haavi. Onko se parempi? En mä oikein näe. Ei taida olla riittävä. Ei oo. Ensimmäinen kala. Oliko 3., 4. heitto toiseen jaksoon? Heti löytyi. Tosiaan käytiin vähän pyörähtää tossa ennen lounastaukoa eri paikoilla. Ei saatu näpyäkään. Nyt tapahtui heti. No, hyvä merkki. Mä vaihdan vähän pienempään 5-senttisen Fish Hunteriin, koska lähtökohtaisesti mä kalastan isoa kalaa isolla vieheellä, mutta nyt kun tuo kortti oli mitä oli, niin se ei vaadi välttämättä mitään 4-5, vaan nyt lähdetään hakemaan niitä korkeita 30, niin sitten tämmönen viehe on ihan omiaan siihen, varsinkin jos on tosi huonolla syönnillä, niin monesti tämmönen pieni 5-senttinen Fish Hunteri, niin siinä muuten näkee hyvin, mennään lähemmäs, mitä nämä kalat syö. Nämä kalat syö pääsääntöisesti täällä saaristossa 2 asiaa. Ne syö salakoita ja sitten ne syö toisia ahvenia. Katsotaan mikäs tää on, mikä se sylkäs tossa. Eikä tuokaan nyt ihan hirveän iso ollut, mutta siinä on tosi sulanut pieni ahven. Jos ajattelet, että tuolla joku vajaa 30-senttinen kala, niin tällaista ne skruudaa täällä. Tervetuloa Every Perch County kakkosjaksoon. Täällä Team Savage Gear jatkaa touhujaan. Kalastellaan samaa aluetta, mihin lopeteltiin. Jätettiin tuohon vielä muutama nälkäinen. Ei viitytty ihan ylivoimasta korttia lyödä tiskiin heti alkuun, vaikka nyt rupesi olemaan jo 20 senttiä melkein rakoa seuraavaan. Mutta jatketaan tästä. Meillä on konstit ja kikat tiedossa. Nyt ruvetaan ottaa vähän korkeampi, että saadaan se 3-6 vai mikä se oli, niin saadaan se pois laput heti tosta. Tiputellaan pienemmät pois. No niin. Oli se ahven. Onks hyvä? En mä tiedä, kun mulla ei pysy vapa kädessä. Se on syönyt sitä kananmunaa tarpeeksi. Onks haavikala? Voi se olla. Oisko se? En tiedä, ei oo. Ihan siihen. Oho. Kato, se onkin catch and release. Ei riitä. 30. Kukaan joukkue ei ollut vielä napannut kiinnitystä ekstrapisteeseen, joten VMB antaa aikaa pintavieheelle. Nyt jäi. Hienoa. Toivottavasti on mitta. Täällä on pintavie. Ei oo. Onko se? Otetaanko varoiksi haavilla? Ehkä se tulee tosta. Ei se tullu. Ai. Toivottavasti tuo ei jäänyt päivän ainoaksi mahdollisuudeksi. Kumpi se oli? Eit sä nähdä? Oliko se hauki toi äsken? Mä en nähnyt. Se on jedda. Näki kun se tuli. Sitä äskeistä ei nähnyt. Onko iso? Ei. Taitaa olla kuitenkin kohdekala. Kohdekala on, mutta ei se. Mä saanut
Ei tämä riitä mihinkään. Ja kakkosjakso ensimmäinen kohdekala. Otti tämmösen deep blade lippaa. Tai lippako blade. Tämmönen norssivärissä. Tai kun uittaa jikaamalla, niin tää tekee todella voimakasta uintia tuonne ja aiheuttaa paljon värähtelyä. Kimaltelee pitkälle näin aurinkoisena päivänä. Ihmettelin eka aamupuoliskolla, että miten tämä ei toiminut, mutta nyt ainakin näyttää hyvän merkin heti alkuun. Toivotaan vähän isompaa seuraavaksi. Joo, me saatiin tipsi tämmöstä yhdeltä meidän reitin varalta paikasta popperipaikaksi, että tässä kannattaa heittää vähän popperia, vaikka ei ahventa näkyyskään. Niin pidetään pieni popperituokio ja koetaan saada top-water-piste kotiin. Tässä on meidän McWaker-popperi. Tällä me treenissä saatiin paljon haukia. Kotipuolessa on saatu ahveniakin. Kaveri itse väti just 39 ahvenen tällä meidän McWakerilla tuolla kotipuolessa, kun oltiin ahvenia kalastamassa. Popperikalastushan on niinku parasta hauen kuin ahvenen kalastusta, mitä onkaan. Se on ihan verrattavissa johonkin harjuksen pintaperhokalastukseen. Todella koukuttavaa ja hauskaa puuhaa. Veikkaan, että tulee olemaan hankalaa ja veikkaan, että on jokaisella joukkueella ihan samat ongelmat tämän top waterin kanssa. Mutta yritetään ainakin. Päivän korkea. Pike. Oh, fucking big one. Oh. Oh. Even sometimes pike can be good, because then you know if pike's there, the food is there, perch will also be roaming around there. So all type of fish in the archipelago to see. In fact, in Sweden, down when you fish a little bit more south, you have perch following bigger like Eid, the bigger, white fish. They go with them, so to see like School of Dome can also be good. So looking good this. Hopefully we can have some more upgrades now. Yes, I would take my drop shot, my trusty shot again. That's maybe better, I don't know. Yeah, it is. I don't know if it's over 31, but I don't know. I don't think so, to be honest. On the needle again, on a darting jig head, which works really nice as well. Let's get it measured quickly. we are at 27, 28. Yes. Nice fish, but not long enough. Now we don't have any pikes around here on these edges. That's why we are going with the Stroff FC1 and FC2 fluorocarbon leaders. FC1 is a little bit more robust, a little bit stiffer than the FC2. I like to use the FC2 on a bait caster as a main line as well. But for now, we need that abrasion resistance that the fluorocarbon has. It's really strong, and we have a lot of rocks out here, and the leader is perfectly clean, no cuts in it, and we don't snag and lose any fish in these conditions. So that's why we like to use the FC1 and FC2 leader material. This has been working out pretty good. I'm using a pretty long leader just to make sure that if I'm working the baits over the rocks, that I don't get cut on my main line, because the braided line tends to get cut a little bit easier than the fluorocarbon, and that's why we are using a little bit longer leaders. And yeah, I think that has been working out pretty good so far. Abulla on ollut odotuksiin nähden todella vaikea aamupäivä. Katsotaan, se on nyt vaan syönti täysin jumissa isoahvenen kanssa, mutta kyllä se nyt jossain kohtaa syötävä. Täältä saatiin 2 korttikalaa. Illuskellaan tässä näin ja siellä on Antti heti hyvä ahven. Oh. Ei ole mikään iso, mutta katsotaan parantaako. Ei kun minihauki. Hero to Giro.
Se oli niin pieni hauki, että sitä mä luulin loppuun asti aivan. Ai. Pieni keskittyminen tähän väliin, ei olisi pahitteeksi vai mitä. Ei nyt ole ihan sitä koko luokkaa mitä haetaan, mutta jotain kumminkin. Kaloja tässä on selkeästi enemmän kuin siinä paikassa, missä oltiin ennen lounastaukoa, ja sekin on periaatteessa sellainen määräpaikka, se on hyvä sellainen indikaatiopaikka vähän katsella, että minkälaista syöntiä on, ja siinä ei ollut mitään. Apu siinä näytti olevankin. Jotain kaloja ne on varmaan aamusta saanut siitä kortille, mutta kyllä sen varmaan niilläkin hiljeni, kun ne oli niin hassus paikkaa siinä onkimassa, että varmaan joutunut tekemään aika paljon liikkumista nekin. Tietenkin vieheitä kannattaa kokeilla vaihtaa. Että, mä pienensin jikiä. Tikkanen kokeili tuossa nedi päällä, vähän rahata pohjaa ja muuta. Et se täytyy vaan niinku kokeilla. Joskus luonto voittaa, näin se vaan on. Niillä kaloilla on se oma mieli, ettei niitä voi pakottaa ottaa. Joskus olosuhteet on se sitten tuulen suunta, ilmanpaine, veden lämpö, virtaukset, mitkä ikinä sitten vaikuttaa. Mutta kyllä se nyt kuoli, siis viimeinen tunti on muutama pyrstötärppi ollut, niin uumoilen kyllä, että on muillakin kuollut. Samat olosuhteethan kaikilla on. Tää nyt on vaan yleensä tällainen fladat, ei täällä nyt ihan hirveästi isoja tuu, mutta sais edessä. Me voidaan ihan hyvin kyllä päivittää tulostakin jopa kaloilla, mitä mä oon täältä joskus saanut, ja sitten tosiaan tuolla hyvää popperipaikkaa tuolla edessä sitten. Myös Mikado Garmin päättää uhrata hieman aikaa pintaviehepisteelle. Ja heti perään myös Team Shimanolla on samat aikeet kuin monella muullakin tiimillä. Koko ajan jompikumpi heittää pintaviehettä. Mä luulen, että jengi ei paljon popperia tänään heitä ja se piste, se on niinku, mä luulen, että sen pisteen saa helposti, kunhan saa vaan sen alamitan täyteen. On sitten 28 senttinen tai mitä liian, mutta 30 senttinen pitäisi riittää siihen lisäpisteeseen. Ja se on aika tärkeä piste, sen kun saa joka päivä, niin 3 lisäpistettä, niin se on todellakin tärkeää, että sillä ehkä viedäänpä kilpailu. Sen takia mä nyt käytän vähän aikaa siihen huonolle menestykselle. On the popper? Must be a pike. On the popper? Yes. It must be a pike. This was a quite big splash, so a small pike probably. Yeah, this is a pike. No. Yes. No perch. But it's too small. But it can be a 28. Yeah. Pelle Magic. Oh! It's a 30 or something. I think it's probably that can be magic. That's more important than a 40. Woo! It was my last cast with a popper because I didn't believe it. I just like, nah, we need the time for the top 5. One more cast, long cast, and a 30 centimeter perch in the archipelago on the World Pop Bantam series. So with the flash boost, yeah, worked well. Super cool. So we need to be quickly now, so release it and catch a new one. Hieno pintaviehekala Shimanolle. Mutta onko se tarpeeksi pitkä ekstrapisteen varmistamiseen? Wait a minute. Take the net. Pepe. Yeah. Yes. Is that a perch? No. Yeah, come with it. Yes, baby! Yeah! One. Woo! Straight off. Nice, Mika. Chatterbait's rocking. Woof. That's an upgrade. Put down the talon. The talon now. Todella kaunis ahven mujulle. Toki harmi, ettei tämä sattunut pintavieheellä tulemaan. Olisi ollut aika hyvä kala siihen. Kurkataan seuraavaksi taas pistetaulukkoa. Shimano on alkanut ottaa kiinni Savage Gearia.
Muilla joukkueilla ei vielä kortin parannuksia ole. Mutta Shimano nousee kovaa tahtia ja heille myös kiinnitys ekstrapisteeseen. Olosuhteet muuttuvat ja kilpailijat tietävät, että homma ei ainakaan helpommaksi tästä muutu. Nyt pitäisi löytää mistä ja miten syövät ahvenet tavoitettaisiin, kun pilvet väistyvät ja täysi aurinko porottaa. Ei kovin iso ja valitettavasti ehkä jakson isoin, mutta toistaiseksi. Että on vetänyt vähän koteilua. Nälkäinen kaveri. Rauhassa. Yes! Sieltä, out of nowhere. Hyvä. Pikkusen vaikea kakkosjakso ollut ja sitten Ja ollaan just- vasta saapumassa huudelle sen kun heitellään tässä suulla, että millainen messa tää on, niin sieltä naukas. Deep Lady, meidän treenien ykköskampe ihan ehdottomasti ollut. Aurinkoinen keli ja treeneissä ei ikinä pelannut yhtään, niin tää on kyllä pelannut. Tuolla on tässä vähän virtaavassa paikassa. Tyven päivä, norssiväri. Aivan jäätävän kovaa kampe, niin kuin näkyy. On nätti. Ei saako, ossuuko leuka? Siinä, ossuuko? 3-5, osuu. Ohoi. 3-5. Joo. Hyvä. Huhhuh. Ja ihan täynnä matoja pää. Pohjassa makaat. 35 senttiä. Virta paikka. Ai että, se paransi 4 senttiä meidän tulosta. Tosi tärkeä kala. Oh. 2-3 tämmöistä lisää. Niin. Aamulla tuntui ihan toivottomalta kohta tätä touhu. Ykköspaikka ei niinku oikein toiminut yhtään. Mut sitten kun asiat loksahtelee paikalleen, niin alkaa kanssa tapahtuu. Tää on kalastusta. Meillä on tänä vuonna mukana Terrova uusi VR-malli. Tässä on täysin uusi kaukosää ja tässä on muutama ominaisuus, mikä täällä Vaasassa varsinkin on aivan kultakin kalliimpaa. Eli mä näen kaukosäätimestä, kun mä ajan täällä keulassa, mulla ei ole näyttöä, näytöt on tuolla toisessa päässä. Mä näen täältä koko ajan syvyyden plus mä näen veden-lämpötila. Eli kun me ei voi liveä käyttää eikä luotaimilla kalastaa, niin nämä on melkeinpä ne oleellisimmat tiedot, mitä mä tarvin. Ei tarvitse kurkkia sinne tai pyytää toista sanoa kautta paljon meillä on vettä, uskaltako ajaa vielä, vaan ne on koko ajan kaikki tässä näköisellä. VMB ei ole vielä saanut paikattua tiputettua pintaviehekalaa. Kovasta yrityksestä huolimatta. Ei ole tässä nyt kyllä mitään popperikalaa, jotta muut vois olla. Ollaan ihan hetki tässä ja mennään sitten taas ylemmäs pohjoiseen vähän. Tää on vähän dirty, ei kauhean likastunut, vähän likastunut tää vesi tässä. Ne liukuu tuo 3 solmun vauhtia, me ollaan ankkurissa. Erityylisiä kalastustyylejä. Siis kenen kalastustyyli? Noin liukuu kauheat vauhtia, me ollaan paikalla. So far so good. Aggressiivinen lähestymistapa. Mulla ne on vähän nyt juonikkaa tuuleen, yli 40 vielä muutama tunni. Semmoinen 4,5 tuntia vielä kalastusta, ei kun mitä se oli? So unfortunately, no improvement for us, 29 centimeters. Back it goes. Switched to the needle on a darting jig again in a different color, C13. But unfortunately, the smallest one of the wolf pack came and ate it. So let's see if I can get one of the bigger ones to bite. Oh no! Came off? Yep. It felt Not bad. not bad. Hopefully it was a small one. Maybe hooked on sideways or something. So the fish seem to
really don't like the baits we're throwing right now, so we're going to try a few other things. One of the brand new stuff that is on the market is our Bullet, which is a tube type of bait. Perch really love the tube. It is a unique sinking action. It's like spiraling down to the bottom, and then you really jerk it to make it jump to the surface and then let it sink down to the bottom again. Maybe this will seal the deal for the big ones. I'm not sure. Maybe 30. Could be. So only 28, but immediately got bit on the new tube in the chartreuse color. Let's get this one back. I think that there are some better ones down there. Maybe this was the smallest one. They were right behind the boat, Sami. Yep. What do you think about the size? Do you need something? No, same size. Nope. Ooh! After I just caught it, they really seem to like it. And like I said, it's a unique falling action. They all bit it right when the tube fell down. It spirals down. It really makes them crazy. So I just give them some line closer, bail, and then I just wait, let the bait do its action. As soon as it is on the bottom, I will make like a couple of hops like this. So it jumps up and then it spirals back down again. And that's really something that most of the perch haven't seen yet. And it's a really, really nice bait for perch fishing. Nyt on todella kuollutta. Joka paikassa kaikki. Nyt on kokeiltu aika monenmoista paikkatyyppiä. Ei saa juonesta kiinni, mutta se nyt tuntuu olevan joka paikassa sama homma vielä toistaiseksi. Kokeilen tähän väliin vähän pintauistimelle, että se 30 pinturikalakin voi olla aika korkealla. En tiedä, välitaululla kukaan ei ollut sanonut pintaviehellä vielä mitään. Nyt oli mulla tärkeä. Ei se ottaa, että onko se ahven. Ja siinä on heinää, se saattaa olla heinää. Mä luulin vaan, että se on tärkeä. No, oli aika iso hauki, otti uudestaan. Aiku kiva. Heti kun sanoit yli kiloiset hauet ei syö, niin tää on päivän isoin hauki. Ne on kasaantunut tänne. Siinähän taputtelet. Annatko hanskoja, jos se vaikka irrottais? Älähän nyt. Hienoa. Melkein tuplatärpillä saatiin hauet. Mä lähden nyt kokeilemaan dropshottia, kun kaikkea muuta on kokeiltu. Tää on semmonen, että tässä pystyy kalastamaan tosi hiljaa ja huolella. Nyt on kala. Onko koko ajan? Mitäs luulet? Mitäs luulet? Onko yli 10 senttiä? Ei. No, on se 12 senttinen. Meinaat, se isketäänkö laudalla? Jos me sitä väittelyvaiheessa saadaan, niin Dropshot. Berkeley.
power bait. Joo, sateen tekijä. Savage Gear ei ole vielä senttiäkään parantanut viime jaksosta. Ja taas hieno kala Taiskulle, mutta ei riitä kovan tuloksen parantamiseen. Ei vieläkään. Ota se nyt sieltä. Ei vielä. Niillä on tossa joku spotti, näetkö kun ne hinkkaa sitä. Joo. Iso kalaspode. Mä kokeilen nyt vähän tämmöistä isompaa jikiä, jos... Pistetään mieleen toi. Mä tossa kivellä asti mä kävin kyllä, mutta ei siinä ollut kyllä mitään muuta kuin hauki. I will go after you. Okay? Yeah. Yeah, go. Oh, that was a good strike. Yeah. What's in the boat, man? Yes. Leave it. Fucking disaster. Sorry, Pelle. No problem. A 34 is a minimum. Yeah. Close. 32. 32. Yes. Fucking unbelievable. Good one, Pepe. Yep. Coming in hot. Yep. Yeah, probably upgrade. Mille grazie. Mille grazie. Komea. 38. Nice. Beautiful. Nice mujo. Fat lunker. Pitääkö mennä kattelemaan niitä ison kalan paikkoja? Joo. Savage Gear tekee kovan päätöksen ja vaihtaa aluetta, vaikka juuri viereiseen veneeseen nousi taas isomus. Toivottavasti riski palkitaan. No. Joo, ahven. Hyvä ahven. Mä tiedän, mulla on varmaan jarru vähän löysä. Onko se ahven? Voiko se olla ahven? Voi se olla. No sit jos on, niin sit on hyvä ahven. Tulee pintaa vaan. On se. Onko se ahven? No ei oo. Ai että. Kehtasin jopa luulla, että se Kyllä olisi ne on niin lähellä noin isot, ettei siinä... Hei. Ja on siinä sitten taas toisaalta sekin. No joo. Siedä. Nyt ei oo kahven. Missä me haavi? Hyvä aave. Vähän. Mitä se, mihin se menee? Vähän tsördy. Long time Oisko. Voisi olla ehkä. Mikä meillä on pienin nyt? 3-6 vai? Onko se oikeesti? Hitsi. Niin kauhea kortti. Ai se on nätti. On se, eikö se? Meni vetes kuin mikäkin. Joo. 3-5. Ei, on se 3-6. Semmonen. Ei riitä tällä kertaa. Onko parannus? Ei taida olla. Sieltä ruovikon seasta 2,7 ehkä, 2,8. On ollut kyllä nyt niin vaikeeta, niin mä laitoin tuon luottopelin 5-senttisen
5-senttisen Fish Hunterin kiinni. Se on yleensä sellainen, mikä nyt edes jotain pientä actionia saa aikaiseksi. Ei tässä oikein hirveästi enää keksi muuta, mutta ihan pommi varmasti se on muillakin kuollut, mutta ongelma on se, että me ei olla päivitetty sentilläkään lounastauon jälkeen korttia. Vähän ahvenia ollaan saatu, mutta hyvinkin pientä. Se oli semmoinen puolen tunnin pyrähdys siinä aamusta ja silloin saatiin kalat ja nyt se on ollut aivan dead. Niin meillä on vähän uumoiltiin tossa, että sieltä on saattanut tulla monet joukkueet ohi, koska se oli ihan senttipeliä eikä niilläkään nyt mitään hirvittäviä kortteja ole, niin semmonen 30 sentin kalan päivittäminen johonkin 3/3 nyt jossain vaikka raippaluodossa, missä on hyvin tai enemmän määrää, niin siellä se ei ole taas samanlainen tehtävä kuin täällä. Että täytyy vaan toivoa syönti lähtee, niin meillä on vielä jotain mahdollisuuksia, mutta jos ei se tästä lähde, niin kyllä se vähän näyttää siltä, että siellä on vähän takaa jo matkaa huomiselle, mutta tuolla on kyllä heinää paljon tuossa kohtaa. Now we met up with the local team here. There's the team Mikado, Jani Haavisto, just front of us. They are just fishing the same area than we are. So we might be on the right spot now. Yeah, either we have the right spot or the wrong lures. I don't know. But if you fish like next to a guy who knows this water really well, it cannot be that bad. But I think if we don't get a bite in like 20 minutes, we may change to the spot where we started today. Yeah. Perch. Yes! Yes, Sami! Nice. This can be an upgrade. There you go. I just switched over to the Maze Runner again. Fished the shallow waters here close to the rocks and it worked out. I got a nice decent perch. Yeah. Hopefully he will be big enough. Looks like it's a little bit bigger than the others. So there it is. Hook is out. Measure board is wet. 3 centimeter upgrade for us. Let's put him back into the water and back it goes. There you go. Yes. Oh, that's hard work, my friend. Grinding it out at the end of the day. Whew. Maybe one more of those and we may, I don't know. Of course the other guys can catch him too, but at the midday report it was like only a few centimeters. Now we have gained 3 centimeters. Onko meillä haavia? Haavi on tässä tuossa. Se on virtaa sen verran, että vois riittää. Ei riitä vieläkään. Mut se täytyy sanoa näistä, kun koko ajan on hyvä joka heitolla. Itse aika paljon näissä eri produktioita kattoessa miettinyt, että miten voi joku 2 kilon hauki tuntua niin isolta sanotaan big fish, mutta se on niin eri se jännitys tässä kisatilanteessa. Se on koko ajan sillä sä oot, nyt tulee se iso, nyt tulee se iso. Se jotenkin kato kala, eikä ole pohoi. Niin se jotenkin se niinku, sitä on niin koko ajan siinä. Oli tää kala. Oliko pieni? Miksi sä oot uskonut mua? Ei tää edes pieni. Flippaatko vai otatko? Siis se ei potkassut kertaakaan ne veden vierestä. Tuntui ihan tärviltä, mutta sitten ei tapahtunut mitään sen jälkeen. Tosi hyvin vetänyt koukut tällä hetkellä nämä kalat. Ei riitä. Ei riitä mihinkään. Ei käytä edes mitään. Mutta homma toimii. Saatiin jutujuonesta kiinni kakkosjaksoonkin vihdoin viimein. Se on tosi hyvä juttu. Ihan pikkusen oltiin hukassa tuossa. Vähän kokeiltiin semmoista epämukavuusaluetta ja todettiin, että ei pojat. Oltiin todella epämukavuusalueella. Meillä ei kuitenkaan ole semmosia niinku
Onko voittajan paineita välttämättä kuitenkaan harteilla, että No ei millään. mukava päästä sillä niinku vähän kuitenkin rennommin tätä hommaa aloittamaan ja se, että ollaan kuitenkin päästy sillain tavoitteeseen, että meillä on ihan hyviä, meillä on kortti täynnä ja sillä on ihan ok kalojakin vielä kaiken lisäksi. Että mutta ehkä sillain niinku vois kans sitten sanoa, että tää paikallistuntemus pitäisi olla vähän parempaa, koska just se, että jos tuulta ei olekaan, mihin mennä sen jälkeen ja jos vaikka virtaakaan ei ois, niin mihin mennä sen jälkeen, niin siinä niin annetaan kyllä tietyllä tavalla tasoitusta ainakin niille kalastajille, jotka on enemmän kulkenut täällä. Tää päivä oli vähän semmoinen, että me vähän tää niinku annetaan muille, koska ei ollut oikein niinku luottavainen olo, niin siihen nähden tää on ihan huippuonnistuminen meille, että meillä on 165 kortilla. Voidaan olla kyllä tyytyväisiä tähän päivään ja tämän päivän tulokseen jo tässä vaiheessa. Mutta totta kai me vielä kairataan siihen ainakin 5 senttiä lisää. Ehdottomasti. Sen verran pitää olla kuitenkin kilpailuhenki, että nyt tänne tultu kuitenkaan ihan sillä niinku muita mutketta häviämään. Tässä näkyy muutama aika hyvä Sami tässä. Niinkö? Otetaan tuohon merkkien väliin suunnilleen. Ui, siellä oli ensimmäinen. Mutta täällä on toinen. Nyt ei oo, tää ei oo iso. Tää on. Jos tää on ahven, niin toi on hyvä. On. Tulossa. Tää! Vitsi, kato, että nyt on hyvä ahven, niin ei. No, mut hei. 3. laji tälle päivälle. Eikö tää ollut joku Vaasa Grand Slam, että montako lajia Vaasasta saa? Meillä alkaisi olla aika hyvä. Eihän nuo ollut sitten kans kuhia, mikä tuossa oli tuossa. Paljon mahdollista. Mutta tää ei olekaan hyvä merkki sitten isolle ahvenelle. Ainakaan meille päin. Mutta näyttää neti toimivan täälläkin. Puhalla. All you need in Vaasa. Mm-hmm. Paitsi aamulla ei ollut mikäs mulla oli, kun mulla oli deep blade, kun mä sain sen hauen. No. Sinne hän. Sorry. I know what. Mine needs super good. Down here. Yes. Let's go! Nice. That's an upgrade. That's a fucking upgrade. On the Sunverno. The best jerk bait in the world. I will quickly just measure mine and I'll bring the. Yes! That's what we came for. No, it's just 41. Yeah. Fuck yeah. Superkova kisakala pellelle! Shimano kiilaa tällä kalalla kärkipaikalle. Suurahven on todella hieno suoritus varsinkin näin hankalissa olosuhteissa, kun kaikilla muilla tuntuu olevan todella hankalaa. No niin, ollaan saavuttu viimeiseen paikkaan, viimeinen etappi, viimeinen reilu tunti. Tähän mistä melkein kaikki korttikalat saatiin. Ja nyt ollaan sitten viime hetket tässä näin. Noi äskeinen paikat oli niin jumissa, että sieltä ei edes sormen mittaisia ahvenia saatu. Että ei tos yhden treenipäivän otanalla ei ollut enempää paikkoja takataskussa, niin mennään nyt tässä hyvällä mielen loppuun asti. Ja jonkun näköinen mahi se ehkä on saada vielä korttiparannuksia. Antilla toi dropshotti, mitä ei ole tässä aikaisemmin kokeiltu. Ja sillä on noin vähän liukkaat lipokkaat jalassa. Ja toivotaan, että loppureissun pysyy pystyssä vielä. Toivotaan. On ollut pitkä päivä taas tänään. Eiköhän tästä hyvä tuu. Tai jos ei tullut, niin huomenna on päivä uusi. Siellä ei oli ihan nätti ahven kiinni, mutta aika hyvä eka heitto kuitenkin. Vai mitä, Antti? On, mutta Siinä oli vähän parempi ahven saman tien kiinni. Näkempää olisi, jos ottaisit sieltä heti muutaman sentin paran. Siinä olisi luultavasti ollut hyvän tuntunen kala oli.
Ei nyt vaan tuppa pysy. Kato, nyt siellä on kans. Nyt on kala kiinni. Mä pelkään, että tää ei parane. Joo. Pienen seeka siitä turvaan, niin ettei ne hiljennä. No, okei, no sitten. Laitetaan sitten niin. Meillä on niin vähän tässä aikaa enää, niin pelataan varmaan päälle. Se yksi ahven, kun se syöksyy täysin siihen parveen, niin ne säikähtää ja sitten menee varovaisiksi. On monesti ahvenen kalastuksessa ihan hyvä keino pitää se parvi niinku aktiivisena syövänä, laittaa kalat elävänä tonne haaviin. No, siellä oli taas. Taas. Nyt on hyvä. Antti, pikkuhaavi. Mä oon valmis. Nyt parantaa. Joo. Se parantaa. Helposti. Se on siinä ja siinä, mutta... On. Parantaa. Kyllä se voi sen... Tää on päivä iso. On. Tää on ainakin lähellä. Haluatko sä hoidella sen, niin mä jatkan tietysti. Joo. Siellä on taas. Ei. Karosen 35. Karosen 35. Se on 5 sentin parannus. Se on 5 sentin parannus. Se iso, just nyt. Mä saman tien merkkasin tonne liistaan. Joo. Siinä on joka heiton nyt tapahtuu. Joo. Oh, it's there. No. Oh, this is the correct spiky. Yeah. Mä en tiedä mikä tämän kasvin nimi on. Tää terävä kasvi. Sitä kun löytyy poukamista merellä, ja jos vesi on vähänkään punertavaa, niin yleensä se on lähdepohjainen poukama, ja niissä poukamissa on sitten iso hauke, iso ahventa. So this is very nice. We just caught an upgrade. 39 centimeter perch. Mika has caught them on our new chatterbait, and I'm doing lots of Sunvernal, so jerkbait, twitch baiting. But I wanted to do something different, so I switched to a offset jig head with a G-Crack soft bait on them. In a cool color, just like a 5 grams. Fish it slowly, and then boom. So upgrade. Beautiful. Yes, 39 centimeter. We will release it and fish. No niin, nyt on hyvä. Ole iso ahven. Ainakin se siihen mallin sätki, että voisi aivan hyvin olla kuule affen ja onkin suurella todennäköisyydellä. Tässä suurella todennäköisyydellä haavi. Tämä hyppään perään, jos ei. Yes. En tiedä parantaako. Mä uskon, että saattaisi 3-1 ehkä. Ehkä jo. Ei riitä. 3-1. Samaa 3-1. Tuolla on hieno. Hienoja kaloja. Ui, nyt on hyvä. Nyt on hyvä poikkarina. Siihen malliin tämä vähän löysyttää. Ole 3-8, ole 4. Oo hyvä. Oo hyvä. Mihin sä menet sen puittiin? Nyt sä halus lähteä tälle puolelle. Lähdetään. Ui! Päivä on mennyt hienosti. Hienosti ollaan saatu hyvin kalaa. Valitettavasti ei ole niitä kaikkein suurimpia nyt saatu niitä ahvenia, mitä ollaan tänne tultu hakemaan, mutta ollaan silti saatu hienosti kalaa. Paljon oppinut täältä reissulta. Paljon oppinut Sebastianilta. Meillä on pikkusen erilaiset kalastustyylit. Esimerkiksi just tää kränkki, millä nyt kalastan. Aloitin aamulla tästä kohtaa, sain paljon hyvin kaloja. Sain treeneissä hyvin kaloja. En ole aikaisemmin kränkillä oikeastaan ollenkaan kalastanut, mutta nyt tosiaan otin sit sen käyttöön ja on toiminut tosi hyvin. Tää on kyllä tosi helppo kalastaa ja kalastaa myös isoja kaloja. I've heard a lot of Sebastian. I hope
but it was only good Yeah, I words. said he was just such an asshole. No, just kidding. I just said that I have learned lots from you. Don't worry. Kovia tärppejä ne antaa nämä pienet kalat. Parempi. Häh? On parempi. Ei. Kovia tällejä ne antaa nämä pienet. Alkaa loppua kohde löytymään. Hienoja kaloja, mutta Nyt lähtee toisen jakson viimeinen heitto. Otetaanko Jani tuplatärpit? otetaan. Onneksi meillä on 2 haaviakin. Joo. No joo. Antaa mennä. Viimeiset heitot tälle jaksolle. Ai kauhi. Ei voi joo. Ei voi aina olla kovaa tykitystä. Jossain vaiheessa oli aika kova mun mielestä semmoista niinku. Niin ja kyllähän tässäkin nyt siis kalaa ollaan saatu, mutta meillä on sen verran hyvä kortti aamupäivän vuoksi, että ei vaan. Jos sieltä nyt joku on ohitte meidän tullut, niin kyllä on saanut sit aika hienoja kaloja olla. Viimeinen heitto myös Shimanolle. Pystyykö ukot vielä tekemään lisää taikoja upean päivän päätteeksi? Is that a perch? No? No. Well, final cast for me then. Pelle's having a Final fight with a pike. So guys, final cast for me. Pelle is struggling with a pike there, so I'll take the cast for him. Thank you for watching, thank you for following. See you next week. Pepe with a pike. You missed the final cast mojo. I have no more. I tell you it's no perch. Let's see if he takes the chatterbait. No, it wouldn't be stupid because we need it. No, but let's hope it doesn't. I mean, Mine was. it's a perch! It's a perch! Oh, Pelle! Final It cast! happened! And it happened! Oh my god! Oh, 45, I think. It's close. 40, 44, 45. Final cast! Oh, nice! Oh my god! Mujo! What a finish! What a crazy! 43. Nice, Mika! Final cast. Yes. And what do we have here? It rewarded us. It With all the rewarded us. troubles we had with Yes. the trailer, with the engine, with the... Some problems every day. Just in the hands. And here it is. Yeah. Maybe a kilo plus. On the chatterbait. Nyt vetää sanattomaksi. Aivan kuin käsikirjoitettu loppuhuipennus. Viimeisellä heitolla koko kisapäivän suurin ahven. Ja samalla Big Five-päivän voiton ratkaisu. Nyt joukkueet kokoontuvat pisteiden jakotilaisuuteen. Onko vielä ylläreitä luvassa vai onko lopullinen järjestys jo selvillä? On aika jakaa ensimmäiset pisteet Big Five-päivältä. Siellä 6, 1 pisteen Big Five-päivästä nappaa Team Neisroft tuloksella 162 senttiä. Tänään pääpäivä. Joo, tänään oli pääpäivä. Sijat 5 ja 4 on tullut tasatuloksella. Sieltä 5 tai 4 löytyy Team Abu Garcia tuloksella 165. Ja samalla
tuloksella 165 myöskin sijat 4 tai 5. Joukkue nimeltä Schwarzonker. Sijalle 3. Big Five-päivänä tuloksella 169 on tullut Team Mikado Garmin. Hopeaa tuloksella 187 senttiä Team Savage Gear. Ja ensimmäisen päivän voittaja tuloksella 199 Team Shimano. Yes. Big Five-päivän ekstra piste jaetaan pisimmästä topwater-kalasta, eli pintavieheillä tulleesta kalasta, joita minun tietojen mukaan on merkitty tasan 1 kappale tänä päivänä. 30 senttiä Team Shimano. Ei muuta kuin huomiseen ja toivotan teille onnea Big Fish-päivään. Kiitos. Kiitos. Nyt on ensimmäisen päivän tulokset ja pisteet siis selvillä. Shimano nappaa upealla tuloksella kärkipaikan, kun taas Savage Gear ei onnistunut parantamaan jo valmiiksi kovaa korttiaan senttiäkään, vaikka lähti ylivoimaisessa johdossa kakkosjaksoon. Mikado Garmin sai pidettyä 3. sijan, ja viimeiset sijoitukset olikin kovaa senttitaistelua. Tasatuloksella niin Abu Garcia kuin Schwarzonker nappaavat 4. sijan pisteet, ja Ney Stroft joutuu tyytymään 1 pisteeseen. Ekstra piste tuli tänään yllättävän helpolla, kun vain 1 mittakala saatiin pintavieheellä ylös. Ensi viikolla on siis Big Fish-päivä. Joukkueet valitsevat taas uuden alueen Vaasasta, ja pelin säännöt ovat yksinkertaisen raat. Isoin ahven ratkaisee. Tarkista, että olet painanut tilausnapin pohjaan, niin et missaa ensi viikon jaksoa. Kommentoi myös alle veikkauksesi, mikä joukkue on ison kalan päivänä vahvoilla. Urpo Erämies Instagram-tililtä näet tulevien jaksojen tiisereitä, menneiden jaksojen highlightit ja paljon muuta sarjan kulisseista. Ota siis sekin haltuun, niin saat maksimoitua kisahuuman.